Nyt tänään me joudumme ajattelemaan paljon suurempia kokonaisuuksia. Me tiedämme paljon enemmän tavoista, millä maailman eri osaset vaikuttavat toisiinsa. Meidän henkinen ja älyllinen vastuumme on paljon suurempi ja paljon vaativampi. Me elämme vääjäämättömästi globaalissa maailmassa globaalien ongelmien keskellä. Me elämme maailmassa, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Arvoisa juhlaväki, te tiedätte kyllä, mistä puhun. Muuan ystäväni kertoi aikoinaan eräästä keskustelutilaisuudesta, joka käytiin ulkoministeriössä. Tilaisuuden teemana oli ollut huoli islamilaisen maailman tulevaisuudesta kaikkine nykyisine kriiseineen ja terrorismi-uhkineen. Paikalla ollut islamin tuntijamme professori Jaakko Idänpää-Heikkilä oli letkauttanut, että jos 1900-luvun Eurooppaa olisi arvioitu samoin kriteerein kuin me nyt arvioimme islamilaisen maailman kohtaloa, niin jokainen täysjärkinen olisi todennut, ettei tällä meidän maanosallamme voi olla mitään tulevaisuuden tapaistakaan. Ajatelkaa nyt, 2 maailmansotaa, 10 sisällissotia, 10 miljoonia kuolonuhreja, tuhottuja kulttuureja, kieliä ja alueita, lisäksi muutama ydinpommi viskattu pienehköön saarivaltioon, fasismin ja kommunismin hirvittävät henkiset ja aineelliset tuhot, joiden laskuja maksamme yhä vielä. Rakkaat ystävät ja toverit, osaammekohan me tarpeeksi arvostaa nykyisen Euroopan unionin nimellä kulkevan järjestelmän perustajien kantavaa ajatusta, ei enää koskaan sotaa Eurooppaan. Emme tosin ole niiltä kaikilta välttyneet, mutta pahimmalta olemme välttyneet toistaiseksi. Ja uskon vilpittömästi, että Balkanin muiden maiden integroitumisprosessi Euroopan unioniin on myös varmin rauhan tae tuolla alueella. Siksi rohkenen pitää etäisänmaallisena sellaista ajattelutapaa, jossa rooliamme ja vastuuttamme Euroopan unionissa ja sen säilyttämisessä väheksytään, häväistään ja pilkataan. Se on liian helppoa ja vastuutonta politiikkaa. Se tuo mieleeni rintamakarkuruuden. Se on elämistä siinä harhakäsityksessä, että kaikki hoituu entisellään, kunhan vain täällä kotosuomessa ollaan niin, ettei meitä kukaan huomaa. Me olemme aina olleet ja tulemme aina olemaan osa Eurooppaa. Niin totta kuin olemme suomalaisia ja tulemme myös suomalaisina pysymään. Sosiaalidemokraatit ovat kantaneet vastuunsa oman kansakuntamme säilymisestä raskaittenkin kokemusten jälkeen. Nyt meillä on kannettavana vastuu entistä suuremmista kokonaisuuksista, ja tuo vastuu on kannettava yhdessä muiden kanssa. Mitään muuta tietä tai vaihtoehtoa ei yksinkertaisesti ole. Saasteet, ihmiskauppa, köyhyys, edessä olevat valtavat globaalit ongelmat, holtittomat rahan liikkeet eivät kanna passeja ja viisumeja. Ne eivät enää tunne rajoja. Siksi meidän on löydettävä ratkaisut yksin ja vain ja ainoastaan yhteisöllisesti, yhdessä muiden kanssa.
Sosiaalidemokraateilla on tästä osaamisesta näyttöä ja kykyä kylliksi. Vastuuta ei ole väistelty, kun sitä on koko kansakunnan nimissä kysytty ja vaadittu. Näin hiljattain Suomen väritelevisiossa TV-keskustelun, jossa yhteisöllisyyttä pidettiin uutena muoti-ilmiönä. Keskustelu oli sinänsä kiinnostava, mutta kysyisin, mikä sen vielä paremman muoti-ilmiön mieli, tarkoitusperä ja ajatus sitten mahtaisi olla? Itsekkyyskö ja ahneusko? Vai eikö sen seurauksista ole jo riittämiin ja yltäkyllin näyttöä? Kuten tiedämme, sosiaalidemokraatit vastustivat eduskunnassa viime viikolla huolimattomasti kyhättyä Irlannin tukipakettia. Se jos mikä oli mielestäni vastuunkantoa. Meidän on pantava piste sen kaltaiselle keinottelulle, joka vie raskaita veroja maksavilta tavallisilta kansalaisilta oikeutetun uskon siihen, että vain kansainvälisellä yhteistyöllä voidaan lyhyemmällä ja ennen muuta pidemmällä aikavälillä vastata kasvaviin globaaleihin ja taloudellisiin haasteisiin. Ei ole mukavaa tuoda huonoja uutisia, mutta on vastuutonta olla niistä varoittamatta. Olen nyt niin noviisi kuin olenkin jo 1,5 vuoden ajan epämuodikkaasti varoittanut edessä olevista hankalista ajoista. EU-euforian ja mielihyvän sijaan perään kuulutankin vastuullista kriittisyyttä ja eri poliitikkojen entistä syvällisempää analysointia. Me suomalaiset olemme näet rehellisen kansan maineessa ja suomalaiset tarvitsevat rehellistä politiikkaa. Olen vakuuttunut siitä, että aika kutsuu taas sosiaalidemokraatteja, kuten se kutsui meitä talvisodassa, jatkosodassa, sodan jälkeisessä rakennustyössä ja laman voittamisessa. Meidän ei tarvitse suostua vain tukipuolueeksi sellaiseen politiikkaan, jossa valtiovarainministeriö vaihtaa tulevaisuuden talousennusteitaan 2 kuukauden välein, tai jossa päähallituspuolue joutuu kokeilemaan vaihtuvia pääministereitä sattuneista syistä harvakseltaan ja tunnetuin tuloksiin. Mielestäni sosiaalidemokraatit ovat valmiita vastuun ottamiseen ja sen kantamiseen taas kerran. Ja me, jos ketkä tiedämme, että erityisesti nykyisissä oloissa tästä vastuunkannosta ei kukaan selviä yksin. Siksi neuvonkin kuuntelemaan tarkasti jokaista yhteiskunnallista signaalia ja sen esittäjää. Esittäjästä, poliittisesta tarkoitusperästä tai ajatuksen keskeneräisyydestä riippumatta. Meilläkin on syytä itsekritiikkiin. Emme välttämättä ole osanneet kuunnella tarpeeksi ja riittävästi. Keskinäisen nahistelun ja irtopisteiden kalastelun sijaan tarvitaan nyt kypsää yhteisvastuuta. Aatteen, politiikan, teon ja hengen kirkkautta ja selkeyttä. Tämän vastuunoton me olemme velkaa heille, veljillemme ja sisarillemme, joilta elämisen rakas taakka viime sodissa riistettiin. Eläköön Suomi ja suomalaiset. Itsenäisyys antaa tänäänkin meille tehtäväksi tehdä Suomi jälleen todeksi ja olla suomalainen. Näin me rakennamme parhaiten myös Eurooppaa ja koko maailmaa ihmisinä ihmisille. Hyvää itsenäisyyspäivää.